Joo, te olitte käynyt tässä meidän myymälässä Kärkkäisellä ja siinä oli puhetta, että vois ovet alkaa vaihtaa tuonne keittiöön. Voisin tulla käymään sinne teille, niin silloin saatais mitat myyjän vastuulle ja samoin mulla olisi noin ovimalit matkassa, niin pääsis sitten katselemaan siinä paikan päälle, että miltä ne näyttää. No tiistai aamupäivä sopii oikein näin. Joo. Päivää. No niin, katsotaanpa näitä ovimalleja tästä nyt. On aika musta sitten kuitenkin. Joo. Varmasti. Tässä nyt on, eli siihen kuuluu ne ovet ja laatikot ja vetimet ja asennus. Niin suunniteltiin. Tää nyt toki on näin pieni tää malli, mutta näkee sitä nyt kumminkin sen sävyn ja tuo mä rupean ottaa mittoja sitten näistä vanhoista rungosta. Ja tää nyt on sillä lailla hyvä, kun me tehdään itse nämä ovet, niin meidän ei tarvitse katsoa, että mikä ovi tähän sopii, vaan mä nimenomaan mittaan tämän rungon ja tälle rungolle tehdään sitten oikean kokoinen ovi, eli pystytään tekemään täysin niin kuin mittojen mukaan. Joo. Kun myyjä käy kotona suunnittelemassa, mittaamassa ja laskemassa tarjouksen, saat uuden keittiösi helposti ja luotettavasti. Ovelliset alakaapit voidaan muuttaa vetolaatikoiksi, jolloin keittiön toimivuus paranee. Entisten ovien ja laatikoiden poisto käy ammattimieheltä nopeasti, eikä kaappeja tarvitse tyhjentää. No niin, huomenta. Täältä tuli teille uusi keittiö. Asennuksella on takuu ja saat työstä vielä kotitalousvähennyksen. Ammattimies tekee työn päivässä parissa. Ovien, laatikoiden ja tasojen vaihdon yhteydessä voidaan tarvittaessa vaihtaa yksittäisiä runkoja uusiin ja tehdä lisärunkoja vanhojen mitoitusten mukaan. Lattiaan, seiniin ja kattoon ei tule jälkiä ja näin remontti rajautuu tarkasti ja pysyy kustannuksiltaan juuri sovittuna. Tässäkään remontissa ei tarvittu sähkö- eikä putkimiestä ja työ valmistui yhdessä päivässä. Kaikki näkyvillä oleva uusittiin ja samalla säästyi rahaa ja aikaa. Kuivauskaappiin vaihdettiin uudet taso- ja lautasritilät. Aina täällä muuten ollaan niin se oli ihan oikein mukava, piristävä päivä ja oli mukavia miehiä. Vaihda sinäkin ovesi uusiin, saat valmista päivässä parissa.